Jaha, lähetänpäs heippailemaan tänne aatolle päin. Ja päivää vuon tuossa, niin tuota... Nyt on ovet lukossa. Ei päästä enää sisälle sojuut siitä. Mikäs nyt avuksi? Koitanpas tuosta avaimia vähän, niin tuota... Ei toimi mikään. Eikö patteri loppuna? Katsotaanpas nyt pelaako se tuo lukko tuossa sitten, kun... Siinähän tuommoinen niin hieno tieten, niin, että niin pitää sitten avaimella mennä sisään just tuota, niin... Ei tuo kalikkapellot. Tämä on varmaan patteri loppuna. Se on mitään rupes semmoista tekemään tuossa, jotta niin se hiipu ja hiipu pikkuhiljaa ja sitten se ei lähtenä ennen ollenkaan tuota niin pelloamaan noista nappuloista tuo systeemi. Ja tuossa on tuommoinen kynsi sitten suohon avain. Ensi kertaa kokeillaan, että niin pelloako se tämä. Ja ainakaan tuonne päin. No niin. Katoppa kummoa. Rupeiskohan pelloamaan. Katsotaanpa sisältä, mitä tapahtuu. Joo, nyt sitä ollaan tiellä aatossa ja tuota, niin katsotaanpa, että niin siihen normaalisti aina kun aatto on tullut, niin syttyy sitten vihreä valo tuonne. Että olisi avaimet mukana tuolla keinoin, mutta nyt ei tapahdu yhtään mitään. Katsotaanpa, lähteekö tämä käyntiin ies. Tässähän se avaimet on käännistys kuitenkin, että niin tuota, niin tämä kalikka kun on vaan avaimen perässä tuossa taskussa ja tullut aatoon, niin se pitäisi aina ruveta pelloamaan. Painetaan jarru pohjaan tuolta ja tuolla on tuo tarttinappi, niin painetaanpa sitä. Että... Joo. Se rupaisi huutamaan tuota avaimen kuvaa tuolla, että niin... se on nyt niin kuin enkätilassa. Ei tapahdu yhtään mitään. Viiänpäs tämä avain tuohon lähemmäksi tuota, niin tuolla tavalla. No niin, sieltä lähti jo ratiotti vielä ja kaikki, ja nyt se heräsi tulille. Elikkä jos kalikasta on patter loppuna, niin aatosuohan tulille kuitenkin tuolla keinoin, mutta tuota, niin se ei sitä etälukua tie siinä sitten. Tämmöisessä, eli tuota, kun sehän on sitten aktiivinen, että jos siinä on patteri kunnossa, niin tuota se ottaa vähän pitemmältä. Eipähän tuossa. Pannaanpas tämä mööpeli sammuksi. Tuolla keinoin ruvetaan raploamaan sitten tuota, niin vaihdetaan patteri tuohon. Katsotaan pelloako se sen jäljestä. Semmonen käikäne on sekki. Katsotaanpas tuota niin... Otetaan meisseli siihen. Minä olen yhden kerran joutunut vaihtamaan patterin tämmöseen, että niin tuota niin... Sen aikaa kun on tämä aato ollut, niin... Tuolla näkyy tuommoinen lovi, kun se avaime on ottanut poikkeen tuosta, niin tuonne vaan meisseliä vähän väliin ja tuota niin... Se ruppee siitä sitten niinku halakimaan tämä avainsysteemi. Katsotaanhan, että se nyt ei ihan murjoudu pilalle. Pitäis sinne suohon vähän rakkoa aikaan tuohon, se on aika jämäkkä. No nyt se lähtee. Joten niin noin päin. Vielä pitellään tuolta kiinni. Pitääkö sinne antaa meisseliä tuohon niin väliin? Noin. Naksahtaa. Ja jos en nyt väärin muista, niin tässä piti olla CR2032 vai mikä se oli se patterin tyyppi. Sehän lukkoo tuolla jossakin. Katsotaan, nähdäänkö me tuossa kameralla mitään, että niin tuota... valossa, kun tästä tässä vähän akkua pyöritellään.
Näkyykö siinä tuossa sitä tyyppiä? 2032. Joo. Kyllä, semmonen siihen pitäisi istua, niin tuota. Ruvetaanpa sitten ihmettelemään, että niin saisiko sen vaihdettua. Teillähän tämmöiset pienet lipaareet tuota, niin tuolta pitää aukaista nuo ja tuota, niin toiselta puolelta ottaa kansa. Noin. Ja lähtee tämmönen muovikoppa tästä aaki. Noin päin. Niin kuin näkyy, niin siinä on joku tuommoinen O-rengas tiivistys pantuna. Okei, hienosti. Ja tuolla on se patteri sitten. CR2032 sinne lukkoon. Kyllä. Tämä pitäisi nyt saada kaarattua tieltä jotenkin poikkeen, että tuota niin mistä se nyt lähtisi oikein. Tuollahan on tuommoinen hieno kolo, niin tuota kammettaan se rautakangilla tuolta ylös vaan, että noin. Tuolle se sitä lähtee ja tuota niin otamme sen poikkeen. Ei vielä lähtenyt. Ja pitää vähän haukutella. No nyt irto. Semmonen. Noin päin. Sittenhän meillä uusia patteria tiellä tämmösiä hienoja, niin energiseriä, että niin tuota ei ole turasellia tällä kertaa, niin katsotaan, ruppeeko tämä hengittämään. Joissakin kapuloissa on silleen, niin näissä, jotta niin siinä on joku tietty aika, että niin se virrattomana sitten passoisi olla ennen kuin se hävittää jonkun käynnistyksen eston tai tuommoisen. Tuommoisen tuota, niin se on sitten semmoinen koodailtava systeemi. En minä tässä ole huomannut semmoista kyllä, ainakaan en muista, että niin olisi ollut. No mitenkäpä se nyt sinne mennä takaisin. Tuo se turpos niin paljon tuossa, että niin pitäisi se tuohon oman kolloon määntä. Nyt se muljahti tuon. Sitten pannaan tämä koppa tähän paikalle. Noin. Ja sitten tyrkätään tuo perä kans tuohon. Noin. Kokeillaanpas nyt, mitä se sanoo, että oho. Syttyy jo valokin tähän kalikkaan. Ja keskuslukko näkyy pellolla, vaan katsotaanpas tuota, niin tuolta jostain varmaan näkyy. Nyt on ovet auki. Nyt on ovet kiinni. Joo. Hyvä. Katsotaanpas sitten, jotta niin lähteekö tämä nyt tulille tämä koko systeemi tästä, niin tuota nyt kun on kaakosavin tuossa, niin pannaan se tuohon noin. Sitten painetaan jarrua tieltä, niin heti sytty tuonne tuota niin vihreä valo. Ei tarvinnut tuota avainta viedä tuohon virtakytkimen tuota, vaan mikä starttipoveri kytkin tiellä nyt on tämä, niin nyt se herree heti henkiin tälleesti. Ja tuosta poikkeen. Elikkä tämmönen tappaus. Ja niin kuin näkyy, se vilahtaa aina tuossa. Elikkä tuota niin aktiivinen tämmönen niin kuin käynnistyksen esto, mitten näitä on tämmösiä avaimettomia käynnistyksiä autossa, niin tuota se auton logiikka juttelua. Kun tiellä on tämä tuota, niin starttinappi, niin siellä olevassa on semmoinen niin kuin antenni rengas tavallaan tuolla sisällä, tai antenni, että niin mikä sitä juttelua tämän
kaukosijaitimen kanssa ja sitten kun se rupeaa tuota, niin olemaan tarpeeksi lähellä, se saa joku soija niin kuin puoli ja toisin tuossa, se rupeaa se yhteys toimimaan. Niin se lähettää tästä auton avaimesta, mikä on taskussa, niin sen oman digitaalisen koodin tänne niin kuin auton järjestelmään ja tuota, niin se sitten niin kuin poistaa taikka laittaa päälle sen käynnistyksen eston, ajoeston ja tämmöiset kaikki. Niin nyt kun sieltä painellaan, niin kaikki toimii. Ja nyt kun kuuluu tuo turahus tuossa, niin meni rattilukko päälle. Ja sitten kun avataan ovet sieltä toisesta napista tällä tavalla, niin nyt on ovet auki. Niin kuin näkyy tuolla ja tuota, niin rattilukko on vielä päällä. Mutta nyt kun tuo kalikka on tuossa ja painetaan jarru pohjaan, niin sitten tuonne taas tuo vihreä avaimen kuva, eli kaikki on ok, ja sitten painetaan tarttinappi ja poveria tieltä, niin se pitäisi poistua rattilukko. Noin, niin kuin näkyy. Ja nyt toimii taas sähköinen ohjaus tehostin ihan kaikki oikein. Sitten kun on tuota niin käsijarru poikka ja pannaan tuota niin pakille tuosta vaikka, niin tällä pystyy sitten jo ajelemaankin ihan niin normaalisti ja sitten eteenpäin, niin kaikki toimii. Ja tuolta sitten poikke. Näin. Helppo homma. Batteri kestää semmosen, riippuu tietysti paljonko sitä käyttää, mutta tuota niin on se tiellään kestänyt aina semmonen 3-4 vuotta aina niinku. Kolmisen vuotta suurin piirtein kestää. Niin. Katsotaanpas nyt, kun pannaan ovi kiinni tuolta. Noin, ja tuota, niin painetaan sitten ovet kiinni tieltä. Vilahti vilkut tuolla ja ovet on kiinni ja sitten auki tieltä. Toimii. Sehän on tässäkin autossa semmonen tappaus, että niin kuin näkyy, niin tuolla on tuommoinen peitelevy laitettu. Eli tuota niissä maalissa, missä olisi oikea virtalukko olemassa, avaimet pannaan tuohon ja käännellään. Niin tuota, sen virtalukon takana on siellä antennirengas olemassa ja sitten kun on olemassa se oikea avain, millä sitä käännetään. Eli ihan virta-avain, pannaan se tuohon tuolla tavalla, niin siinä sitten on se siru olemassa, semmonen RFID-siru, eli tuota se lukkoo sen antennirenkaan kautta, se tekee semmosen kentän siihen, ja se on passiivinen sillä tavalla, että se pitää olla tuossa lähellä. Ja oikea siru, minkä koodin se lukkoo sieltä, eli tuota niin se sitten poistaa sen ajon eston taka tämmösen niinku käännistyksen eston. Eli niitä on kahta mallia sitten olemassa näitäkin, että toiset on aktiivisia, mitkä ottaa josta jo heti pitemmältä. Eli tämä avainkin pystyy olemaan tuolla niin kuin pellolla vähän pitemmällä. Niin vielä palautuu vihreä valo sitten tuolla mittaritaulussa tuolla tavalla. Mutta sitten kun mennään tämän avaimen kanssa liian pitkälle, niin se muuttuu keltaiseksi siinä. Niin kuin se on alussakin, kun se ei saanut kusoja. Virta loppu, niin tuota semmonen se on se systeemi. Ja sitten se RFID-koodi, mikä lähtee tästä auton avaimesta, mikä on paritettu sitten testerillä tuonne autoon moottoriohjaan laitteeseen tai erilliseen semmoisen ajoesto laitteeseen. Riippuu vähän värkistä, minkä näköinen on, niin tuota sitten kun ne koodit on samat ja se hyväksyy sen, niin tuota saapi auton käyntiin ihan normaalisti ja sillä pystyy ajamaan. Mut sitten jos on vierä tuota, niin se siru siellä sisällä, esimerkiksi jos tarvii vaikka avaintietä tee uusi, niin se siru pitää vaihtaa kanssa siihen tai koodata sitten se uusi siru tähän autoon sillä keinoin, että se pystyy taas toimimaan. Eli avain ja koodi pitää olla aina samat autossa kuin autossa, muuten se ei toimi. Servoletti ja kuulla aikoinaan, niin tuota, siinähän on semmonen hiennous tehty, ei ole kyllä servoletin avainta ennen nipuussa, kaikkea muuta löytyy.
niinku tuommoinen niin eperin tuota niin lätkä tuossa. Siinä on aurinkokenno pikkuinen tuossa sivussa ja se ruppee vilikkumaan, kun se sopii valloa tuolla kenno. Mutta jos tuota niin semmoista avainta katellaan, mikä nyt olisi lähellä suurin piirtein. Katsotaanpas löydetäänkö sieltä yhtä sen näköistä. No se oli joku tuon tyyppinen vähän pitempi servoletin avain siihen aikaan, niin tuota siihen oli tuohon istutettu semmonen muoviholokki, missä oli sitten kahden puolen semmoset kontaktit. Ja sen meni sitten tuonne virtalukkoon tuolla keinoa. Ja siinä oli se ajoesto semmonen, tai käynnistyksen esto, eli tuota, niin siinä oli vaan pikkuinen vaastus välissä niiden kahden navan välillä, eli tuossa ja avaimen toisella puolella. Ja se auton virtalukko luki sitten ja lopikko sen vaastuksen tuolta ja tuota, niin sillä tavalla niin piästiin taas liikenteessä. Jos olisi ollut vaikka niin kuin sama avain, mutta vierä vaastus välissä, niin tuota, eipä toimikaan. Mutta näissähän nyt nykyvehkeissä on jo pitkältikin ollut monta vuosikymmeniä jo, että niin digitaalinen ohjaus ja tällä keinoa, niin se on vähän vaikeampi sitten murtoakin, mutta kylläkään ne rikolliset NPS on joka paikka, mistä niitä tietää. Semmonen tappaus on Toyota avaimen perään patterin vaihto, niin tuota, nyt se pello on hyvästi. Noin. Päästään taas liikenteessä. Ei muuta kuin palataan astialle ja tuota niin ruvetaanpa sitten ehtoille oottelemaan sitten tuommoista sapuskavinkkiä. Tuossa on tekkeillä.